Okei, tervetuloa Jussi Mononen ja Mart Perendi. Kalajoki X Gamesihin. Mitkä fiilikset nyt on, kun pääsette tänne upeisiin maisemiin ja tänne torniin, Big Air-torniin? No aurinko paistaa hymyy huulilla. Heti jo tänne kääntyessä oli, niin oikein hyvä meininki. Yes. Kyllä, oikein lämpimät fiiliksethän tänne on tullut aina takaisin ja nyt on itse asiassa yllättävän lämmin. Mä ajattelin, että täällä olisi vähän kylmempi tuuli. Ja joo, täällä tornissa on myös aina jännittävää. Yes. Kyllä, ja te liikutte suksilla, te olette laskettelijoita. Miten te olette valinnut tämän lajin? Haluaisitteko kertoa vähän siitä? Jaa, aika penskas tää on ollut, kun olen innostunut jollain minisuksilla ja hiihtosuksillakin hyppimään. Niin ei kyllä, en pysty sanomaan, että mistä se lähti, mutta varmaan olisiko sitten jotkut kavereiden vaikutukset tai muuta vastaavaa. No kyllä se on kaikenlaisilla laitteilla niin kiva liukua lumen päällä ja sitten varsinkin irrota sitä lumen pinnasta. Varmaan sen takia, että se on sen verran vauhikasta ja siinä ei tule paljon turhia ajateltua. Aivan. Okei, no mites teidän ensi vuoden suunnitelmat? Onko tähtäimiä? Minkälaisia? Eiköhän se ole vaan mahdollisimman paljon hyvää lunta jossain, mihinkä sitä ikinä päätyykään. Aivan. Entäs sulla? No kyllähän sitä aina vähän lumen perässä mennään, mutta varmaan jonkin verran tuolla valmennuspuolella kanssa sitten olisi tarkoitus maailmaa katsella ensi vuonna. Okei, kuulostaa hyvältä. Mitäs olette ajatellut pukeutua sitten tuohon meidän kisaan? Onko mitään erikoisia spessuvaatteita päällä? No mulla on luultavasti farkut jalassa, että se nyt on, jos keli sallii, niin ihan teepaita silloin sitten. Että yes. Katsotaan. Okei, entäs Jussi? Mulla on ihan tollaset lasketteluvaatteet, sukset ja sauvat ja kypärä päässä. Okei, jees. Eli ei ole mitään sen kummempaa rekvisiittaa mukana tällä kertaa. En mä tiedä, et sä kertonut meille, että meidän pitäisi tuoda tänne rekvisiittavaatteet. Piti soittaa, mutta ai niin. No. Ehkä me keksitään vielä. Onko tuossa mitään kirppistä tuossa Kalajoella? Mä voin käydä heittämään tätä keskustaa, niin käydään hakemaan sieltä vähän lisää rekvisiittaa. Jees, kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos.